like a natural woman. Kyrkkä vähän kipeänä. Somebody else is going down. Nothing you do is gonna take it away. Well, like you ever be, so you better shut up. Your pretty face say you're talking to me. Shut up. Why don't give a fuck, so just let me be. If you can't stand your laughing. Mikä vittu teet vaivaa oikein? Never gonna make me feel it. I'll always be at ease. It's no one's fault that you never got what Nyt tuntuu kuvata ilman liksaa. Mini ja Minin uusi kaveri. Pikkuveli. Pysy aina pikkuveljenä. Heti ensimmäinen biisi, mikä kuvataan kaikki Playmatten biisi. Mitä tapahtuu, jos siihen koskee? Kaikki ääni. Lensi huonolla menestyksellä taas tuolla. Taitaa vähän mökkitietä. Tässä on kyllä vähän vittu ojat lähellä. Mulla on jotenkin outoa, jos mä oon vähän aikaa ajanut auto. Lähti kortti just niin. I love these guys. They are fucking kick-ass. I love it. I love Santa Cruz. Vince is the greatest Caribbean motherfucker that ever walked on earth after Jack Sparrow. Tervehdykset äidille. Ne ostaa omilla rahoilla niin pissä. Vittu tosta satana. Kuka mulle tarjoaa? Tarjotkaa mulle olut. Tervetuloa Midin ja Apurini, Kätyrini, Struger, Joores Parkkosen Pro Tool kouluun. Tässä näemme ruudulla perinteisen Pro Tools näkymän. Tahtimäärät, raidat ja raidoille eksynyt epämääräinen mylinä. Turpa! Turpa! Ai vittu! Ai Sun piti olla vaan sellainen sotakoneen arppi vasta. Onks nyt hyvä yötä? näköjään. This is where Tapsa sleeps. What's up? Kicking the nuts. Are you prepared? Se on morjentus. Autotune laulaa! Missä sä edes haluat nähdä sen kuvan, kun sä oot sammunut tuohon pöytään? Don't fuck with the Lederhosen! Oh shit! For something beautiful to make it. Ei lähti ihan silleen miten piti. This is a band you need to see. A band you need to watch. Tiukka käännös. Tiukka meininki. Faktoiden rittapodihan on. Täällä ei oo sulle edes pallomerta.
And we came all the way from fucking the land of the midnight sun, Norway, to see this band. You guys gotta focus on the show and I've gotta focus on making a fucking cake. Awesome! Whoa! Good deal, dude. What was it? It was a fucking mandarin. Straight in the fucking ear. It's like, what? Olet hyvin mokkapalloja. Tulee Jermo valmi. Mennään sinne saunaan, saatana, niin homma tulee paljon paremmin. Mitä tapsan tää voi tehdä? Kumpaakin saatana. Oi vittu. Ai saatana. No niin. Kato, me meni tällä vittu midi tänne mahaan. Vittu jännä polveen. So time to say goodbye. I sing it the way I want to sing it. No you don't. Shut up, bitch. Tässä meidän pianotaiteilemme Tapani Fagerström, joka voi sanoa kameralle. Herppati. Terve, piano soi. Mä soitan kompin, Jävä soittaa filli. Vitu pian filli. Olisiko viimaa? You gotta jump to do, motherfucker. Hei, se oli midi. Mene sun turvaan. Ui, vittu! Tää loppuu nyt tähän. Ei ole mitään järkeä.